Ootteko te valmiin? Joo. Oota hetki. Noniin. Se lähtee. Näkee sitä. Noniin, nyt lähti. Kattokaa. Ota nyt saatana, mun kivekset palaa jotutu homo. Ei, ota jo. Mikä kestää? Hullu saatana. Mitä? Eikö lämmitä yhtään? Ei vielä. Onks sun kiveksiä? Kiveksiä. Mitä? Mitä vittu? En mä tiedä, mut vittu jos tulee reikä saatana. Ei tuu uudestaan. Laitetaan uudestaan. Älä nyt vittu enää, tää tuli kuuma. Noin. Ei tää pizza enää palaa. No ihan sama. Vittu anna. Ihan sama. Niin, anna mennä vaan. Huomenna no niin, nyt on aika vaisua jo. Niin, huomenna peksii. Oota mä käännän. Toni, otan tuolta tulee tää. Kuulitko? Aukin teltasta. Mitä se on? Tiistaina on aamuja jäljellä 198. Hyi vittu. Se on muuten paljon. Hyi saatana. Eikö se enää syty? Ei tää syty. Meillä on ihan vitusti vähän. No niin, vituuks meni.